Eräänä päivänä vihreässä maailmassa olivat rouva ja herra vihreä ja he odottivat ensimmäistä lasta, mutta vanhemmat järkyttyivät, sillä lapsi oli sininen. He jättivät lapsen ja lähtivät pois. Sinistä lasta kiusattiin kaikkialla, missä hän oli. Hyi, miten ruma! Mene jonnekin muualle. Hyi, sehän on sininen! Äiti, se on sininen! Älä katso häntä. Kun sininen poika oli kävelyllä, hän löysi luolan. Sininen maa! Tervetuloa siniseen maahan! Jee! Yeah!